Eräänä kesältänä aurinko jo laskeutua ja muiden nukahdeuttua heinäsirkkujen kehuttu laulun. Ja joota vastasi oravaman vain eräs pieni hiiri. Pieni hiiri Vivi istui huoneessa avoinnaisella ikkunalla ja näki, kuinka taivalta putosi tahti. "Vau, pudonnut tahti!" huusi hän jännittyneenä. "Nytpä tiedän, mitä mä annan äidillen syntymäpäivälahjaksi." Ja yhdellä tarmokalla hyppyllä aloitti hän matkansa kohti kosmisesta aareita. Seuraavana aamuna Vivin äiti löysi Vivin sängyn tyhjänä. "Vivi, Vivi, missä pileskelet?" huusi hän huolestuneena. "Tule heti pilostasi." Vivin korvat olivat kuitenkin jo liian kaukana äidinsä hätähuodoista. Hän oli jo monta tuntia sitten lähtenyt lentävällä junalla kohti pudonnutta tahtia. Toivoen, että hän näkisi tahten paremmin korkealta, Vivi ohjasi junasta kohti taivasta. Saturnusta ihaileissaan Vivi ohjasi lentävän junassa hieman liian lähellä jääteläistä, jonka hiilimuutuleet pian vetivät Vivin kohti planeetan pinta. Junan haalitansa menyttyä hänen oli pakko laskeutua. Laskeudutaan kykeni hiiri näkemään vain planeetan sinisen loiston. Planeetta sokaisi Vivin tainumasella kauneudellaan. "Missä olen?" tumaili hiiri peloissaan. "Tuulten planeetalla", vastasi sinisen pukeutunut tyttö. "Minä olen kaiken kylmän puskien ja hirmuttulien valittias. Nimeni on prinsessa Tuuli." Kauniit tummaiset silmät silmävät Vivien epäilevästi. Vahvan näköinen hevonen, jonka päällä hän istui, loi ilman vahvoja puuskisvillan. "Yksi sarvinen on menyttynyt hevosen kenkänsä, eikä se kykene laukamaan läpi taivaiden", huusi prinsessa raivossaan. "Odotapas nyt, ehkä voin auttaa sinua", sanoi hiiri. "Etäkö mitä?" naurahti prinsessa. "Sinäkö auttaisi minua?" "Kyllä, minä etsin juuri äidilleni puutuvana tahtia ja matkan siksi läpi maailman kaikkeutta. Autan mielelläni ratsusasi pääsemään takaisin jaloilleen mikkeli loidannyksisen hevosen kenkään. Siinä tapauksessa olen valmiin tekemään vastapalveuksen", vastasi prinsessa nyt paljon rauhallisemmalla äänellä. "Tulkaa sisaret tänne, yhdistäkäämme voimiamme ja antakamme teille junalle voimaa kulkea nopeammin kuin mikään muut maailmankaikkeudessa." Yhtä kiittävän tyttölauma viili hevosia, jotka alkoivat vetämään juna kohti taivasta. Vivin juna kiiti jo kovan vauhtia kohti maailmankaikkeuden syvyyksiä, ennen kuin hän ehtikäs kiitä. "Kiitos prinsessa Vin, lupan auttaa ratsusasi", hän huusi, vaikka hän oli varma, ettei sitä kukaan kuulisi. Maailmankaikkeutta halki matkatessaan Vivi joutui sokaisevan kirkkaan valon haikeisemaksi. "Tuon pitää olla etsimän tahti", ajatteli hän äänen ohjetsan junassa kohti valoa tahtin sieistä vastaan. Tuli kirkasta loistava planeetta. Päästynä lähmeeksi Vivi huomasi, että planeetta koostui
kokonaan lasista. Ah, tämä pitää olla peiliplaneetta, ajatteli Vivi varmana. Hän ajoi lähemmäs suurta lasiporttia, johon oli kirjoitettu jotain. ITTNIR, luki Vivi hitaasti. Mitä tämä nyt on? Mieti hän itsekseen. Yhtäkin kirjaimet alkoivat vaihtaa järjestään ja niistä muodostui uusi sana. Labyrintti, luki hän nyt. Ehkäpä tähtiin on pudonnut tähän labyrinttiin, ajatteli hän marsiessaan määrätietoisesti sisään. Vivi käveli laskeuttavan läpi ja huomasi, kuinka lasisäntä peilasivat häntä joka suunnasta. Hän kulkui ja kalki, kunnes pääsi lähemmäs tähteä. Vivi oli taas kerran ihmeessään, ei ymmärtänyt, mitä tämä tarkoittaisi. Yksi hänen edessään olevista peilistä oli häyryyn. Minäkö, kysyi Vivi ääneen. Olen Hiri, joka etsi pudonnutta tähteä. Uusi kysymys ilmestyi peilin. Kuinka pitkälle olet valmis menemään loitaksesi sen? Kysyi tuntumatonto olento. Kunnes minä loidan sen, vastasi Vivi. Sitten sinun pitää valita, jatkoi olento. Mitä jos jäis tämän peiliplaneetan valitaksi? Jäisitko tänne? Kirjoitti olento. Saist kaikki minäkin näit tai hullut, mutta tähten joutuisit unohtamaan. Ei ikinä! Pudonnut tähti on äidilläni, enkä aio lähteä ilman siitä, huusi Vivi liivasti ja kiljuen. Onko tämä valintasi? Ilmaistui peilin. Kyllä, vastasi Vivi. Tämän sanottuaan lasin pirustoutumisen ääni alkoi kantautua kaikista suunnista maan alkeissa järjestä. Järjen lakattua hän löysi itsensä tuhansien peilisirpaleiden päältä. Sirpaleita tuovat onnea, sanoi hän, äänen laideessaan yhden housun taskussa ja juudessaan kohti junassa. Jo pitkän junassa matkan Vivin saapui värikäisen pilven, jossa kilmalsin jokain sateenkaaren väri. Nämä olivat fantastinen kasviplaneetan rankat, jonka vaihtuivat väriä. Vivi lentäisi niiden läpi. Yhtäkkiä tältä vihreältä planeetalta alkoi kuulla eriskummallista musiikkia, jonka kuultuaan Vivi päätti laskeutua. Mistä tämä musiikki tulee, kysyi Vivi ihmeissään. Fantastisen kasvin linnasta, vastasi eriskummallinen kukka. Johan nyt puhuvat kasveja, jotka soitavat musiikkia, ajatteli hän ihmeisen äänen hämmästellessään puhuva kukka. Eikä sinä vielä kaikki. Musiikin laskei meillä on tapannut järjestä tanssiaiset jokaisen iltana, kertoi kukka äänoissaan. Kyseessä on tarkoin valittua rituaali. Kasvia tanssiessa niiden messi lentää ilman siitepyllyn mukana. Mehiläiset keräävät tämän hunajassa tuottumista varten, kertoi kukka. Katso, tanssi alkavat, kertoi hän jännitykset vihreänä.
Hän käänsi katseensa kohti lehdistä tehnyt esiripun. Esiripun vihreät lähdet avautuvat näyttämään suurin vähärän nytyn, joka toimi tanssilavana. Musiikin alettua soittamaan tanssit alkoivat tanssimaan tulenpuskin rytmin. Värikäs kimpputanssi kuin viimeistä päivää. Hunajako? Kysyi Vivi. Kyllä, eikä mitään, sanoi eriskummallinen kukka, antaessaan Viville täydellinen purkillisen hunaja. Kiitos, tässä on varmasti hyötyjä, sanoi Vivi onnistuessaan junassa. Nopean hyvästylyn jälkeen Vivi kiisi kohti kosmosta jaaten taakse vain värikän viivan kasvien ihailtavaksi. Juna kisi valon nopeuttaa. Pimeän kosmoksen vaalaisi vain kohti tulevat meteoriittimyrsky. Yhtä äkkiäksi ikunoista piristuttui ja jokuin raskemetalliesine alkoi paukui elämään junan sisuksissa. Vivi tartui junan ohjaksiin ja sai juuri junasta pois muiden meteoriitin tieltä. Juna oli nyt pahasti varoittunut ja Vivin olisi mitä pikemmin laskeuduttava lähelläiselle violetin väriselle planeetalle. Vivin juna laskeutui planeetan kivellä päityttyllä pinnalle. Hän alkoi heti etsimään junastaan vahinkoja. Ikkunasta sisään lentänyt ensine oli ensimmäisenä listalla. Hetken esyttään Vivi löysi hopeisen hevosen kenkän, joka sai hänet ilahtumaan. Mikä sattuma, iloitsi hän. Nyt prinsessa Vindin hevonen pystyi taas lentämään. Juna ajoi hidasti läpi sumuista kivikkoa. Kuisikaksi Vivi itselleen tähylliseen pelokas ysty ympäristöään. Yhtäkkiä hiljaisuuden rikkoi tuhannet samanäkäiset sivensikkut. Mikä se oli? Hän ihmetteli. Vivi seurasi pimeiden olioiden parven lähettymistä violetilta taivalta. Pienit oliot näyttävällisesti samalta kuin Vivi, mutta heillä oli mustat sivet selässään ja suuret kilauvat silmät. Parvi seurasi selvästi jotakin. Yhtäkkiä parvi vaihtui suuntaa ja alkoi syöksymään kohti Vivan juna, jonka näytyi paljastölöiden kasvot. Vivi huomasi ilkeän loisto-oloiden silmässä. Oliot saartuivat junan. Ne olivat niin lähellä, että Vivi kykeni tuntemaan sivenissukkat maailmaan. Hän otti taskutan peilisirppaleen ja tarjosi sitten olioille. Ottakaa, se on kaikki mitä minulla on. Älkää satukaa minua. Lähden planeetalle heti, huusi hän epätoivoisena. Ilkeät lepakot lähtyisivät Vivin juna. He loivat läpi ikkunan ja kiljuivat hirveittävää huutoja saaden Vivin ja yksimän kauhusta. Mutta yhtäkkiä yksi lepakoisi putoisi maahan ja sitten toinen. Vivi huomasi, että pitelemänsä peilisirpaleita häikäisää ihan yhtä hyvin kuin ehjä peili ja että lepakot eivät kykyneet lentämään häikäistymään. Lepakko toisensa jälkeen lensi sokaistuna
päin planeetansa suuria kiviä. Tämä oli Vivin mahdollisuus paeta planeetalta. Läheltä lippasi, hengittähti Vivi. Matkallaan läpi pimeän maailman kaikeuden avasi hän pienin radionsa pystykässään rahoituman musiikin avulla. Radiossa alkoi kuulumaan eri kummalliseita ääniä. Vivi ei tunnistunut ääniä, mutta huomasi niiden kuulostavan morseitukselta. Yritkö joku olla yhteydessä Vivin? Oliko joku hädässä? Lähti vahveni Vivin lähetystä suurta oranssiväreistä planeeta. Ääneten pitää tulla tulolta, ajatteli hän. Parempi tarkistaa, että siellä on kaikki hyvin, ja niin hän ohjasi junassa kohti tuntematonta planeettaa. Lentävä juna laskeuti aavikoon. Vivin jalat upoituivat nilkan asti oranssinen hiekkaan, jota jatkui silmän kantamattomiin. Keltaisella taivaalla loisti 3 kuuta. Kaukana horisontissa siesti suuri muuri, jonka takana oli korkea torni. Vivi huomasi tornien määrän lisääntyvän hänen lähetystään niitä. Eriskummallinen ääni koveni. Nyt sen pystyi kuulemaan höyrystelemättä korvia. Pelko ilkeiden olioiden kohtaamisesta nousi Viven selkäydintä. Uteliaisuus veti häntä kuitenkin kohti uutta seikkailua. Hän haluaisi tietää, mikä tämä outo tornikaupunki on ja mistä hänet tänne tuonut ääni tuli. Kaupunki saavuttaan Vivi laskeutui lähimmän tornin parvekkeelle. Vanha lasisten terassilattian läpi loistui vihreä valo. Vivi ei uskaltanut pysäköidä siihen, joten juna pitää jättää ilman laajumaan. Hän kokeili varovasti, kestääkö terassi hänen painoaan, johon se näköjään kykeni. Vivi astui sisään suuresta ovesta, joka vei suuren tornin sisällä olevan saalin. Huoneessa löytyi tuhansia soitimia, jotka näyttävät soivan ilman soitaja lajeissaan aveimeisesti pitkin saalia. Vivi tiesi nyt, mistä eriskummallinen ääni tuli. Kappelimaisteri Kapula lähetti Vivin luokse. Mitä soitin soitat ja miksi olet myöhässä? Hän kysyi. En minä osaa soita mitä soitinta, vasta Vivi epävarma. Hän ei voinut uskoa keskustelemaan Kepin kanssa. Älä ole siis meidän laulaja, ilahtui Kapula. Sinun paikkasi on tuolla. Kapula osoitti kohti pieni laava, joka oli huomattava korkeammalla kuin muu orkesteri. Minusta tuntuu, että olet sekoitunut minun johonkin muuhun, toisti Vivi useita kertoja, mutta Kapula ei ollut aika kuunnella. Kuunnelkaamme osoite, konsertti alkaa kohta. Menepäs omalle paikallasi. Tuskaksi Kapula. Hetken päästä musiikki alkoi soitamaan Kapulan hielusi ilmassa. Kaunis musiikki tuntui jostain syystä tutulta, aivan kuin Vivi olisi kuulunut sen ennenkin. Pelkkä ajatus laulamista kauhistui Viviä.
Hän otti taskustan hunajapurkin, jonka hän oli saanut tanssivilta kasvielta. Toivottavasti tästä on hyötyä, sanoi hän. Joutan viimeistään toivomassa viimeistä parissa myöten. Vivi tunnisti soitenten soittaman kappaleen. Hänen isoäitinsä oli oppinut kyseisen laulun hänelle. Salin seinät avautuivat näyttämään tahti taivan kaikessa komeudessaan. Vivi alkoi laulamaan. Kuulutussansa omana lauluäänessä ei Vivi ollut uskoa sitä omakseen. Hunajan joutan hän oli saanut mitä kauniimpia lauluääni, joka sai riimakauhun hävimään. Planeetan 3 kuuta seurasivat kaunista konserttia. Vivi yllätyi taas, kuin kuningataren ja prinsessa kasvoin ilmaistuvat kuuden pintoihin. Heidän iloiset katseet seurasivat Vivi yllättäneinä. Yhtäkkiä kitaran takia ilmaistui olio, joka näytti yhtä paljon vuohelta kuin krokodililta. Pianon takaa tuli lentävä possu. Rumpujen sisältä rymyi sateenkaarta verikampi 1000-jalkainen ja huilun takaa lentä lintu, jolla oli perhoset siivet. Vivi seurasi orkesteri, jonka näkymätöntä jäsenet tulevat yksi toisensa jälkeen näkyviin. Musiikki soi kovemmia ja eloisammin. Soiteessaan soittimiaan katsoivat kaikki eläimet Vivi äiloilla. Mitä te olette, kysyi hän. Me olemme fantastiset muusikot. Meidän pystyy näkemään vain kuidemme loistessa, vastaisi possu. Wow, ihmetteli Vivi ääneen. Vivi kuului kuninkansa suusta. Sinulla on kauni ikinä kuulemani lauluääni, ja laulaisin meidän loistaman ilosta. Eläinten konsertti ei oli valovuosin ollut näin kaunis. Mistä tulet? Minä seurasin perustietä tänne, vastasi Vivi, osoitessaan pudonneet tähten ympäröi vaateehti pilveä. Olen kulkenut valovuosia kotoani. Ja miksi olet näin kaukana kotoisi? Kysyi kuningatar. Lehtin etsimän pudonnut tahti, jota voisin anna sen äitiälleni lahjaksi. Tarkoitatko tätä? Kysyi nuori prinssi ja toi esille tähtipilvensä. Ne loistavat kirkasti, eikä Vivi kynyt näkemään yhtäkäs mitään. Silmän siiristämälkään hän ei käännyt katsomaan tähtien suuntaan sokaisematta itseään. Kuuprinssi veti pilven tähtien peituaksi ja hymyili. Minä keräilen pudonneita tähtiä, ylpeili hän. Minulla on 99. Sinä saat tehdä äidilläsi muut. Pysyisitkö tunnistamassa sen? Lisäisi prinssi. Varmasti, sanoi Vivi varmana. Olen matkanut valovuosia perustähteen luokse. Näytä minulle viimeisen löytämästä tähti. Onko se tuolta radalta tuolla? Hän näytti sormella ohutta, pilviva ja joka halaksi musta taivaan heinolla värillään. Tämäkö, vastasi kuuprinssi väteissään pilvestä kultaisen tähten. Tämä
on yksi 19 käärmeinen tähti. Se kuului tähtimuodostelman, miksi sen nimi olikaan. Persustie, muista Vivi. Persus on tähtimuodostelman nimi, joka näkyy huoneen ikkunäystyä. Äitini kertoi Persuksen olivat sankari, joka peihitti elävänä kivenis muutavana medusan. Mutta sehän on vain yksi tuhansia tarinoista, jota äiti on kertonut minulle iltasaaduksi, kertoi Vivi kastellessaan tähtipilviä. Hän otti kultaisen tähtin kuuprinselta ja astui junassa. Näkemiin, ystävät, hän huusi. Minä on kierehtyttävä. Huomenna on äidin syntymäpäivä. Aurinko noustessa Vivi nukkui syvän junassaan. Kuu ja viimeinen tuikiva tehti hyvästeli seikkailujoon.